No niin, nyt. Nyt menee koko ajan. Omaa päätään. Vaan kai. Mulla on niin olevinaan miljoona asiaa. No se on. Joku viisi. Miten se mainostaa? Anteeksi, se ravimainen. Kun ne hevoset katsoo sieltä laajalta, kun ne ihmiset juoksee. Mä oon ihan... Mulla on vaan täällä paljon alla. Semmoset angurahousut on villahousut on kaikki. Mullakin on tommoset, mutta mä ajattelin, että mä käytän tuossa kesällä. Ei kyllä nää ihan tavalla. Mutta ei näillä niinku karkene olla. Se hevosen sieltä karkenee, mutta ei sitten näin yhtään. Onks ne mistä kaukaa, jotka eilen kävi kahtaa? Alahärmästä. Alahärmästä, joo. Oliko siinä minkä ikäiselle ajateltu? Mikähän? No se tyttö, sillä oli jo Suomen hevonen ja tää halusi sitten niinku kisahevosen itselle, et koulua. Joo. Katsastusta, että oisko ollut 7-18. Joo. Heittäisin siinä. Kyllä ne niinku tykkäs kovasti siitä, mutta että ei ne ollut nyt täällä ja ainakaan tänään sit soittaneet mitään, että... Joo. Ne oli käynyt tosi paljon katsomassa hevosia ja se sanoi, että niinku nyt, mistä ne on käynyt katsomassa, niin ne tykkäs tästä niinku eniten. Joo, onhan se iso hankinta aika. On. Semmoinen. On. Joo, ei sitä ihan yhdessä, tai siinä hetkessä päätetä. Niin on. Sanoinkin justi, että tekee jonkun hyllin tarjouksen täällä, että kyllä täällä sen joutuu jollain myymään. Että. Aikokohan lopettaa itse ratsastuksen? Helsinkiin, niin joo, joo. On pikkusen eri hinnat pitää hevosia. Kyllä. Töihin vai kouluun? Menin ihan eri hommiin töihin. Sehän oli mulla tosin tallityttönä tässä ja joo. Ihan markkinointialalle sinne töihin. Niin. Kyllä. Mikä ikäinen hän muuten on? 23. Joo. Mä itse olin kannustamassa, vaikka oli tosi hyvä työntekijä, tykkäsin kovasti, mutta ei, tää on niin rankkaa tää hevosenhoitoala ja sitä päätä oli. Joo. Siis niin, että elää nyt hullu tämmöiseen hommaan jää. Niin, lähdet nyt jotakin muuta tekemään. Ainakin kokeilla vielä nuorena. Niin justi. Ja seäkään ei oo kyllä opiskellut inhoa koulun penkillä oloa, mutta mun mielestä sai nyt tosi kivan paikan, missä nyt sai. Kyllä. Siellä tosin on pikkusen eri hinnat pitää hevosta, että... Joo, on varmasti. Mitä? Pörrää porttiin ja se kantaa pyskä tahoja. Tahtoo sisälle. Joo, eiköhän lähetä. Joo. Onko vähän kylmä? Alkaa pikkusen. Kysyppä